Taidat olla... Kellohan se on? Kuka on jo paljon? Olen ollut vähän ulkomailla. What's your pleasure, sir? Onko se V-llä vai F-llä? Faarao. Haluaisin kuulla mielipipipipipipipi. Laitella miehet. Laitella. Korokki vaatii jopa kuninkaan kiotin. Olen täysin samaa mieltä. Maamassi syö. The 200-pound face-eating chimpanzee. Step right up. Ai sä rupeet hankalaksi vai? Joudutte tuhoon hänen kanssaan, kyllä kai te tiedätte sen. Hyvä, minä olen. Ai, all fine. But you are wrong, King of Nipples.